Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan piilosta täällä meidän uudessa ratsastuskeskuksessa. Ja aloitetaan sillä, että tästä kilpailusta voittaa 1000 euroa. Niin aloitetaan nimikierroksella silleen, että sanoo oman nimensä ja mitä tekisi 500. Ja mä oon Elina ja mä ostaisin itselleni paremman ratsastustokin, koska äiti osti mulle tämmöisen harmaan ratsastusviina. Ja mä en tiedä, mä ostaisin ehkä itselleni hevosen. Teemu ja mä en tiedä. 1000 euroa. Ehkä. En mä tiedä. Varmaan ostaisin jotain mun ihanalle hoitohevoselleni Jedi. 4 eurolla mä ostaisin ehkä hevosen. Kuka sä oot? Ai niin, ja mä oon Roos. Mä oon Milla. Ja en mä tiedä, mä laittaisin ne rahat ehkä säästöön. Eli mä oon tän tallin ainoa jatkaratsastaja. Ja en mä tiedä, varmaan laittaisin ne säästöön tai ostaisin jotain mun ihanalle hevoselleni. Okei, elikkä siis kohta alkaa tää kisa. Ja mä toivon, että kaikki ettis jotkut hyvät piilot, mutta semmoset kuitenkin, että mulla ei menisi 2000 tuntia etsiä niitä. Eli mä menen tonne ulos laskemaan tonne viereiseen vanhalle tallille. Ja sitten, nää saa lähteä. Eli siis mulla on tosi hyvä piiloidea. Tossa on toi arkku, niin mä menen sinne. Erik, voit sä tulla vähän auttaa? Laitat sä tuon arkun kiinni? Joo. Siinä on. Mulla on tosi hyvä piiloidea, mutta mä tarvitsen tähän apua. Roosa, voit sä tulla auttaa, kun mä en saa näitä loimia itse tähän päälle? Kiitti! Eli mulla on tosi hyvä idea, koska mä ajattelin, että mä voisin mennä tuonne heinäpaalien taakke tuonne pesupaikalle. Niin, se on tosi hyvä. Mulla on hyvä idea. Mä ajattelin mennä katolle. Ja katolle on ihan helppo kiivetä, vaikka tuolta ton kuusen takaa. Ja täällä mä sit vaan chillaan niin kauan, että joku löytää. Mulla on niinku maailman paras piiloidea, koska mä ajattelin mennä niinku Silverin taakke. Silver! Mut siis mä ajattelin niinku mennä Silverin taakke niinku makaamaan. Täällä sitä sitten ollaan niin kauan, että se elkku löytää mut. Missäs täällä voisi olla porukkaa? Etsitään nytten, lähdetään etsimään. Ja mä mietin, että ainakin voisi olla tuolla hevosten luona ja niin kuin aika hyvissä piirissä. Voisikohan täällä arkus olla joku? Varmaan tuosta arkulla Elian sika lähellä. Niin nyt mun pitää olla ihan sika hiljaa. Mä kuulin jotain. Se kuuluu tuolta loimien alta. Puh! Apua! Oliks mä eka? Olit. Voit sä laittaa ne loimet takas? Mä jään tänne häpeämään. Voin laittaa. Eka on nyt löydetty ja nyt mä voisin lähteä tonne tarhoille ja pesupaikoille kattelemaan. Mitäs siellä? Täällä on meidän tarhat ja hevoset ja pesupaikka. Niin mä lähden nyt katsomaan. Mä kierrän vaikka tän hevosringin ympäri, koska mä arvelen, että joku on mennyt tonne. Ei näy siellä ketään. Eikä siellä olla. Erik!
Olipa mulla huono piilo. No sä löydyit tokana, että ei nyt ehkä niin huono. Siis mä kuulin, että heerit. Olipa mulla huono piilo. Mä kuulen, kun joku nauraa. Nauraa, kun Eerik tippuu. Anteeksi, Pinni, sä se kuuluu pesupaikalta. Peppiina, mähän arvasin. Se oli sun nauruääni. Täällä on nyt jo 3 tyyppiä hoitamassa hevostaan. Ja ne ei ole kukaan voittanut. Nyt mulla on enää pari paikkaa katsomatta, eli se arkku, koska sitä mä en kerinnyt, koska Milla löytyy. Sitten sieltä joulukuusen takaa, aitojen takaa ja katolta. Mä en usko, että katolla on ketään, joten käydään kattoo eka katolla. On kyllä vaikea, mutta rehkiminen tuotti tulosta. Roosa, sut on löydetty. Eikä oo. Jos Teemu ei ole täällä, niin varmaan se on sit lähtenyt sinne ladulle. Löytyy! Teemu, sä voitit 1000 euroa. Eli nyt kun mä sain ostaa Jedille, mitä mä haluan. Joo, oota, mä haen sun voittopalkinnon. Täällä säkissä on palkintorahat. Ja palkintorahat menee tällä kertaa Teemulle. Onnea, Teemu! Tällä kertaa ei ole semmoinen video, että kilpailun voittaja tai etsiä saa sanoa kiitos kun katsoit videon, vaan kilpailun häviäjä. Okei, eli kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavassa videossa. Hei hei! Moikka! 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 Moikka!